Hei, olen Tuula Valkonen Suomesta. Kerron kertomuksen aivan alusta, luomisesta. Aivan aluksi haluan kysyä sinulta, oletko valmis kuulemaan kertomuksen? Hyvä. Oletko joskus saanut lahjan? Niinpä. Tiedätkö, jotkut lahjat ovat niin suuria, että niitä ei edes huomaa. Tai ainakin täytyy mennä aivan alkuun ennen kuin tietää, mitä ne voisivat olla. Tämä kertomus on niistä lahjoista. Alussa ei ollut mitään. Tai ehkä tässä oli Jumalan suuri hymy. Ja Jumala sanoi, tulkoon valo. Ja valo tuli erottamaan pimeän. Ja tämä valo ei ole vain auringon valo tai päivän valo, vaan kaiken valon alku. Se oli ensimmäinen päivä ja Jumala sanoi, näin on hyvä. Toisena päivänä Jumala loi veden ja taivaan kannen erottamaan alla olevat vedet yllä olevista vesistä. Ja tämä vesi ei ole vain kraanan vettä tai järven tai meren vettä, vaan kaiken veden alku. Se oli toinen päivä ja Jumala sanoi, näin on hyvä. Kolmantena päivänä Jumala loi kuivan maan ja kaikki kasvit sinne kasvamaan. Jumala katsoi kolmatta päivää ja sanoi, näin on hyvä. Neljäntenä päivänä Jumala loi auringon mittaamaan päivää ja kuun ja tähdet mittaamaan yötä. Hän antoi meille kyvyn laskea aikaa. Se oli neljäs päivä ja Jumala sanoi, näin on hyvä. Viidentenä päivänä Jumala loi kaikki taivaalla lentävät linnut ja olennot sekä merissä asuvat kalat ja olennot. Ja Jumala katsoi viidettä päivää ja sanoi, näin on hyvä. Kuudentena päivänä Jumala loi eläimet ja ihmisen. Ja Jumala katsoi kuudetta päivää ja kaikkea luomistyötään. Ja hän sanoi, näin on hyvä. Seitsemäntenä päivänä
Jumala lepäsi ja muisteli kaikkea luomistyötään. Ja koska minä en tiedä, mitä sinä teet, kun lepäät, tai mitä ihmiset yleensä tekevät, niin tämä päivä on puhtaan valkoinen. Toiset ehkä laittavat siihen kirkon merkin. Mutta siihen sinä voit laittaa sitä, mitä itse haluat. Ja Jumala katsoi 7. päivää ja sanoi, näin on hyvä. Nyt minä mietin, mistä päivästä pidit eniten? Ja sitten minä mietin, oliko joku näistä päivistä kaikkein tärkein? Ja sitten minä vielä mietin, että voisiko näistä ottaa jonkun päivän pois ja silti meillä olisi kaikki, mitä tarvitsemme. Nyt kerään pois tämän päivän, jolloin Jumalakin lepäsi. Kuudennen päivän, jolloin Jumala loi eläimet ja ihmisen. 5. päivän, jolloin Jumala loi kaikki taivaalla ja meressä elävät olennot. 4. päivän, jolloin Jumala loi auringon, kuun ja tähdet mittaamaan aikaa. 3. päivän, jolloin Jumala loi kuivan maan ja kaikki kasvit sinne kasvamaan. 2. päivän, jolloin Jumala loi veden ja taivaan kannen erottamaan yllä olevat vedet alla olevista vesistä. Ja tämän valon, joka tuli erottamaan pimeyden. Ja sitten lopuksi kerään tämän tyhjyyden, jossa ehkä oli Jumalan suuri hymy. Ja nyt minä mietin, mitä sinä haluaisit tänään tehdä.